Okay, let's go. Jarrut kirskuvat, juna pysähtyy asemalle. Junasta astuu laiha mies laiturille. Hän painaa 38 kiloa. Repaleiset vaatteet roikkuvat hänen yllänsä. Hän tulee kaukaa idästä. Ja on ollut reissussa 4 vuotta, eikä aivan suotta. Kukkia kaivon renkaassa kotipihassa. Vaimo niitä lienee kastellut ja miestään ehkä aatellut. Asemalta mies ottaa suunnan kohti luodetta, kohti kotia vuodetta. Tämä reissun viimeinen marssi alkaa. Hän ontuu hieman vasenta jalkaa. Kukkia kaivon renkaassa kotipihassa. Vaimo niitä lienee kastellut ja miestään ehkä aatellut. Muistot raskaat mieltä painavat. Kylmän nälkä ja vilu. Sinne itään jäi hyvä ystävä. Tuo naapurin mies Kilu. Kukkia kaivon renkaassa kotipihassa. Vaimo niitä lienee kastellut ja miestään ehkä aatellut.